Tämä ei ole niin vaarallista kuin miltä se ehkä kuulostaa, mutta haluatko kuulla sissiviljelystä? Mieti jotain sulle tärkeää luontokohdetta. Kuvittele, että sieltä kaadettaisiin metsä, revittäisiin maa auki tietöitä varten tai muutettaisiin värikkäät niityt nurmikoksi ja parkkipaikoiksi. Yhtäkkiä lähiluonto on poissa. Olo voi olla aika voimaton luontokadon edessä. Mä löysin tavan auttaa luontoa toipumaan ja samalla palauttaa uskoa siihen, että asiat olisi huomenna vähän paremmin. Mä aloin salaa kylvää siemeniä tällaiselle rikkoutuneelle alueelle ja muutos on ollut aikamoinen. Tämä alue on täynnä mehukkaita yksityiskohtia ja mä en malta odottaa, että mä pääsen kertoa sulle niistä. Mutta käydään kuitenkin ensin läpi sissiviljelyn perusteet. Jos tämä asia on sulle ihan tuttua juttua, niin sä voit skipata suoraan sinne mun projektin pariin. Aikaleimat löytyy tuolta videon tiedoista. Mä en aio pitkästyttää sua pitkillä luennoilla, mutta jotta sä pääsisit nopeasti kärryille, niin mä käyn läpi 3 mun mielestä keskeistä termiä. 3, ei enempää eikä vähempää. Ensinnäkin siis tää sana sissiviljely. Mä käytän paljon näitä sissi-etuliitteisiä sanoja tässä, kuten sissikylvö, sissiistutus ja sissiniitty. Tämä termi meinaa siis kasvien, vihannesten, hedelmien ja mun tapauksessa erityisesti luonnonkasvien kasvattamista jossain muualla kuin sun omalla maalla. Tavoitteena on lisätä luonnon monimuotoisuutta, tehdä alueesta kauniimpia ja luoda tällaisen toiminnan kautta alueelle yhteisöllisyyttä. Englanniksi tämä termi on siis guerrilla gardening. Ei gorilla, vaan guerrilla. Vaikka sissiviljelyn juuret ulottuu 1600-luvulle asti, niin moderni liike alkoi 70-luvun New Yorkissa, kun hylättyjä palstoja muutettiin vihreiksi yhteisöpuutarhoiksi. Nykyään tämä liike on levinnyt ympäri maailmaa ja Suomessa näkyvin toimija on Villivyöhyke ry. Yksinkertaisimmillaan tämä sissiviljely on nyt siis sitä, että otat jostain luonnonkasvista siemeniä ja levität ne paikkaan, jossa toivot niitä jatkossa kasvavan. Noin. Mahtavaa. Toinen, mun mielestä keskeinen termi on sukkessio, eli seuraanto. Sillä tarkoitetaan luonnollista prosessia, jossa vaikka tällainen paljas ja kadu maa vähitellen muuttuu eläväksi. Yleensä suunta on metsä, ellei prosessiin vaikuta joku voima, esim. Niitto tai laiduntavat kasvinsyöjät. Lopulta tämä prosessi saavuttaa kliimaksin eli tasapainotilan. Isommassa mittakaavassa tämä tapahtui Suomessa, kun jääkauden jälkeen tänne tuli karuun mineraalimaahan hyvin yksinkertaisia kasveja, niin kuin sammalia ja jäkäliä ja heiniä, jotka sitten lakastu, kuoli ja maatu. Vähitellen ne kasvatti siihen päälle pientä kerrosta biomassaa, humusta, jossa sitten kaikki muukin elävä pärjää. Tämä sama luonnonvoima toimii nytkin ihmistoiminnan jäljiltä rikkoutuneessa maassa. Jos sä koet taistelut rikkaruohoja vastaan väsyttävinä, niin ei mikään ihme, sä taistelet kirjaimellisesti luonnonvoimia vastaan. Rikkaruohot on pääasiassa pioneerikasveja, jotka on sukkession ekassa aallossa leviämässä paljaaseen maahan parantamaan maata seuraaville vaiheille. Kato vaikka miten hieskoivuja levisi nopeasti tällaiseen melko turpeiseen maahan ja lumen altakin näkyy pieniä varsia tiheästi kuin ruohoa nurmikolla. Tällä mun ennallistamisalueella on myös yksi tosi karu ja mielenkiintoinen nurkkaus, jossa tämä sukkessio on todella päässyt laukalle, mutta siitä lisää myöhemmin tällä videolla. Aika paljon asiaa. Yksi termi vielä ja sitten tietoyskonoihin. 3. ja viimeinen termi, joka sun olisi hyvä tietää, on maaperän siemenpankki. Kaikki maahan päätyneet siemenet jää sinne makaamaan ja itää vasta, kun olosuhteet on sopivat. Tämä näkyy siinä sukkessiossakin hyvin. Kun olosuhteet vähitellen muuttuu, niin eri vaiheissa eri kasvien siemenet aktivoituu. Näitä lepotilassa olevia siemeniä voi olla aivan uskomaton määrä missä tahansa maatilkussa, ja ne voi odottaa siellä vuosia tai jopa vuosikymmeniä. Mun sissiviljely onkin aika tällaista suurpiirteistä luonnon ennallistamista, ja mä kylvänkin todella paljon ja todella laajasti eri lajeja tänne ympäriinsä, tietäen, että suurin osa niistä ei idä vielä pitkään aikaan tai välttämättä koskaan. Mutta ne on siellä valmiina odottamassa ja mä luotan siihen edellä mainittuun luonnonvoimaan eli sukkessioon. Siinä lyhyt oppimäärä sissiviljelystä. Tämä toimintahan on tietynlaista kansalaisaktivismia. Ei suoranaisesti laitonta, mutta joskus vähän harmaalla alueella. Ja mä toivoisinkin, että sä käyttäisit ihan maalaisjärkeä, kun lähdet toimiin. Mä en siis sissikylvä tai istuta kenenkään pihaan tai sellaiselle paikoille, jossa se haittaisi vaikka liikenteen näkyvyyttä tai sähkölinjoja tai vastaavaa. Lopulta voi miettiä,
Onko tää sen kummallisempaa kuin että joku lapsi puhaltas voivukan siemenpallosta hahtuvat ilmaa? Mä käytän myös 100% eksklusiivisesti vain suomalaisia luonnonkasveja, koska mä en halua syventää ihmisen aiheuttamaa häiriötilaa jo valmiiksi häiriintyneellä alueella. Mutta vihdoin mä pääsen kertomaan sulle tästä mun projektista, joten buckle up, ota mukava asento ja sukelletaan syvälle tähän aiheeseen. Yksi tämän kanavan ekoista videoista oli mun viime vuoden sissiviljelyvideo. Se on vähän rough around the edges, mutta ihan hauska pläjäys siitä, mitä mä siihen mennessä olin ehtinyt täällä tekemään. Mä jatkan osittain siitä, mutta tää video on ihan itsenäinen kokonaisuus, eikä sun ole mitenkään välttämätöntä katsoa sitä aikaisempaa. Tässä mun lähellä oli siis aluksi sekametsää, talousmetsää ja soista, lyhyttä mäntyä kasvavaa aluetta, josta löytyi myös hyvät lakka-apajat. Nämä metsät suurelta osin kaadettiin ja ojitettiin uuden asuinalueen ja pyöräteiden tieltä. Me oltiin marjastettu, sienestetty ja lenkkeilty koirien kanssa tässä ympäristössä, ja luonnollisestikin tuon metsän tuhoutuminen tuntuu pahalta. Mä ymmärrän, että tällaista se kehitys on kasvukeskuksissa, ja jossainhan sitä ihmisten on asuttava. Paljon mieluummin mäkin asusin täällä Mettänsiimeksessä kuin keskustassa betonin ja asfaltin keskellä. Se ei kuitenkaan poista sitä tosiasiaa, että kun luontokato tulee näin konkreettisesti lähelle, tuntuu kaikki ne menetetyt elinympäristöt, vanhat puut ja marjametsät mielen päällä. En tiedä. Onko sulla ollut koskaan tällaisia kokemuksia tai saako sä kiinni, miltä tämmöinen tuntuu? Mä oon kuitenkin persoonaltani semmoinen ratkaisukeskeinen ja mä en tykkää jäädä toimettomaksi. Ja mä aloin miettiä, että miten tästä tilanteesta saisi mahdollisimman paljon hyvää ulos. Se oli alkusysäys tälle mun projektille. Mä tein tällaisen havainnollistavan kartan tästä alueesta, jotta sä pysyt paremmin kartalla. Tässä on siis tää alue, tässä menee tiet ja tässä on alueelle kaivetut isommat ojat. Niin kuin näet, niin ihmistoiminnan vaikutus on ollut aika laaja ja varmasti tuo aikaisempi kostee soinen alue muuttuu nyt ojittamisen myötä tavalliseksi havumetsäksi. Näiden teiden ja laskuojien varrelle hakattiin tosi isot aukot ja maa jyrättiin paljaaksi. Mä oon merkannut nämä alueet karkeasti tähän. Osa näistä alueista oli siis isompien tietöiden jäljiltä ihan paljaaksi mineraalimaaksi kaavittu ja eläväinen kasvukerros puuttui sieltä kokonaan. Tällaisia alueita oli erityisesti tässä ja tässä. Näiden joutomaiden ohi kävelee helposti ajattelematta niistä suurempia, mutta just täällä muutosta tapahtuu kaikista eniten. Tämä paikan valinta ja arviointi on nyt sellainen asia, joka sun kannattaa huomioida, jotta sun mahdolliset sissitouhut ei mene hukkaan. Nämä kaikista karuimmat kohdat on sissiniittyjä ajatellen aivan erityisen mehukkaita, koska suuri osa biodiversiteetille arvokkaista ketokasveista viihtyy just tällaisessa tosi karussa, jopa kivikkoisessa maassa. Ne ei silloin jää voimakaskasvuisempien lajien varjoon. Nämä karut kedot on vähentynyt Suomessa tosi paljon ja niiden lisääminen tai ennallistaminen on iso luontoteko. Vaikka luontokato on yleensä aika totaalista näin paljaaksi revityssä maassa, niin nämä alueet on myös sellaisia tyhjiä tauluja, eli tosi otollisia sun sissiniityille. Lisäksi sä teet ihan infrankin näkökulmasta paljon hyvää juurruttamalla ekat kasvit paikoilleen, koska muuten tällainen maa on todella altis eroosiolle ja voimakkaille lämpötila- ja kosteuden vaihteluille. Se ei juurikaan pidätä vettä tai ravinteita. Tähän päälle rakentuva kasvukerros on välttämätön pohjatyö koko ekosysteemille. Nyt siis rakennus- ja maansiirtotöiden jälkeen oli isot alueet paljaana ja mä aloin vähän skouttailemaan, että minkälaiset olosuhteet missäkin olisi. Mainittiin aiemmin, että esim. Nämä kohdat oli tosi karuja kivennäismaita, jonne kannattaakin siis kylvää esim. Valkoapilaa, piharatamoa, hevonhierakkaa, pietaryrttiä ja siankärsämöä. Niitä on helppo löytää teiden varsilta ja napata niistä siemenet taskuun. Oikeastaan otetaan tässä kohtaa pieni breikki ja käydään tuossa yhdessä tosi karussa nurkkauksessa, josta mä aiemmin mainittiin. Saat säkin kunnolla silmiä tänne kentälle ja näet vähän mitä mä meinaan, kun puhun eri maatyypeistä. Kartalla ollaan siis tässä. Tällainen nurkkaus kyseessä. Tästä on siis käytännössä kaikki kasvukerros kaavittu pois ja jäljelle on jäänyt tämmöinen kivikkoinen mineraalimaa. Mutta jos tätä katsoo vähän lähempää, niin tämä on aivan erityisen mielenkiintoinen ja havainnollistava, ainakin mun mielestä. Alkutilanne oli siis paljas maa, jossa kasvoi korkeintaan vähän sammalta pinnassa. Kevättalvesta 2024 mä sissikylvin tuohon noita edellä mainittuja piharatamoa, hevonhierakkaa, pietaryrttiä ja siankärsämöä. Tää oli ekana kesänä pahasti säiden armoilla ja aluksi näytti, että mikään tässä ei kasva.
Sitten kun katsoin vähän tarkemmin, niin huomasin, että hetkinen, kaikki pienet painanteet, joihin vähäkään kertyi sateen mukana vettä ja sen mukana hieman biomassaa, alkoi pikkusen vihertää. Tässä näitä otoksia viime kesältä. Jos katsot tarkasti, niin heinätupsujen lisäksi tässä on alkanut kasvaa nimenomaan niitä kasveja, joiden siemeniä mä tänne ripottelin. Tässä oli myös semmoinen jännä vaihe, kun juuri mitään vihreää ei kasvanut, mutta maan peitti oranssi sienikasvusto. Tässä näkeekin, että kun mä puhun kuolleesta karusta maasta, niin ihan kuollut se ei koskaan ole. Kaikki elävä ei vaan näy päälle päin. Mä oon tässä sitten ohimennen nakellut tänne myös kaikenmoista muuta. Tossa on päivänkakkaroita. Täällä on puna-ailakkia. Tuossa muutaman metrin päässä on vielä kissankellojakin, kaikenmoista. Nämä pioneerit on siis aloittanut tässä nyt työt. Ne sitoo maata juurillaan paikalleen, suojaa sitä paahteelta ja veden haihtumiselta, tekee siemeniä, leviää itsestään ja mikä tärkeintä, lopulta lakastuu ja muuttuu humukseksi, jossa jatkossa muutkin kasvit pärjää. Huomaatko miten tämä koko prosessi tavallaan nyt kähtää käyntiin täällä pohjatasolla? Luonto pyrkii jo paikalle joka suunnasta, ja musta on kiva olla vähän avittamassa sitä vauhtiin tällä tavalla. Mä en tiedä, mutta voi olla, että tännekin tulee kunnanmiehet vielä levittämään multaa ja nurmikkoa, jotta pääsisi sitten sitäkin tänne mettän keskelle leikkaamaan. Mutta siltä varalta, että joku Seinäjoen päättäjä sattuu tätä katsomaan, niin miten olisi? Yhteisöllinen villiniitty vai nurmikko? Ainakin tämä uutinen osoittaa, että moni seinäjokinen toivoisi muutosta näihin vihreisiin autiomaihin, joiden ylläpitokin on kallista. No niin, palataan kartalle. Aletaan tässä päästä vauhtiin. Tosi laajat alueet täällä ja oikeastaan nämä isommat ojanvarret myös täällä ja täällä oli olosuhteiltaan taas täysin erilaiset. Näissä oli ton mineraalimaan päällä vielä muutaman sentin kerros turvetta ja tällaiset puolivarjoiset olosuhteet. Näille pitkille suorille tässä mä sissikylvin varmasti suurimman osuuden kaikista mun siemenistä. Mulla on omassa pihassa paljon villiniittyjä, joista mä keräsin siemeniä puna-ailakista, kurjenpolvista, päivänkakkaroista, huopaohdakkeesta, ruusuruohosta, ahdekaunokista, ukontulikukista ja mistähän muusta. Tosi monesta eri kasvista. Lisäksi ostin pari siemensekoitusta 2 eri firmalta, Suomen niittysiemeneltä ja seikkutuotteelta, jotta pitäisi lajivalikoiman mahdollisimman monipuolisena. Tässä kaikki kukkalajit, mitä ne sisälsi. Nämä ojanvarret on tosi kosteita ja tänne mä lisäsin mesiangervoa ja tervaleppää ja sissiistutin tuomia. Saa nähdä moniko lähtee kunnolla kasvuun, mutta mä veikkaan, että ne tykkää näistä niille sopivista kasvupaikoista. Näiden ojien yläjuoksulle mä kylvin vielä osmankäämiä ja kurjenmiekkoja, ja niitä onkin kivasti alkanut jo putkahdella esiin. Nyt on siis sissi kylvetty ja istutettu karuihin maihin, ravinteikkaammalle alueelle ja ihan ojiinkin, mutta mä halusin viedä tämän vielä pidemmälle. Mä halusin alkaa valmistelemaan tätä jo sukkession seuraaville stepeille. Puut on oleellinen osa, kun tarkoitus on saavuttaa se tasapainoinen kliimaksi ja lisätä luonnon monimuotoisuutta. Sä ehkä huomaat, että mä vähän venytän tätä ennallistamisen käsitettä tässä, koska tiukka tulkintahan olisi se, että siinä tavallaan palautetaan sitä kohdetta johonkin entiseen. Mun pyrkimys onkin saada tämä haavoittunut alue muuttumaan niin lajirikkaaksi, niin eläväiseksi ja erilaisten elinympäristöjen värittämäksi mosaiikiksi kuin vaan mahdollista. Tosiaan siis, noiden tervaleppien ja tuomien lisäksi kylvin erityisesti tänne tuhansia vaahteran siemeniä ja satoja tammenterhoja. Tammia on laittanut kartalla karkeasti näihin paikkoihin. Jo viime vuonna oli kiva huomata, kun pieniä tammentaimia putkahteli pintaan sieltä sun täältä. Suurella todennäköisyydellä iso osa niistä kuolee ennen täysikasvuisuutta, mutta yhdenkin selvitessä isommaksi puuksi on sillä jo valtava vaikutus koko alueen lajikirjoon. Nopeasti vielä tää alue. Siinä on pitkä turpeinen puolivarjoinen kaistale tällaisen ison ojan varrella. Ja mä kylvin tänne isot määrät koira- ja karhunputkea tuonne sekaan, koska mun oli niitä viime syksynä helppo saada isot määrät kasaan. Mä en tiedä, onko nämä niitä mun kylvämiä koiranputkia, koska mun käsittääkseni se ei vielä ekana vuonna kuki. Ensi vuonna sitten selviää, tuleeko niitä lisää. Näiden lisäksi laitoin kaikenlaista jakojäännöstä muista siemeneristä, mukaan lukien niitä tammenterhoja. Saapi nähdä, mitä sieltä lopulta tulee esiin. Mä huomaan, että mä käytän tästä koko jotain epämääräistä termiä, niin kuin
mun projekti tai tää alue. Tänne ei ole tarkoitus olla vaan mun juttu. Ja me voitaisiin tässä kohtaa yhdessä antaa tälle alueelle nimi. Laita sun ehdotus tonne kommentteihin ja mä käyn valittaa sieltä jonkun sopivan, joka on saanut peukutuksia. Ja samalla kun sä oot siellä, niin laita kanava tilaukseen. Sä oot varmasti huomannut, että täällä ehdottomana valtalajina on maitohorsmat ja ehkä jotkut heinät ja pajut. Nämä on pioneerikasveja eikä mitenkään siis mun aikaansaannosta. Mutta mä otan nyt muutamia nostoja kasveista, joiden sissikylväminen on ainakin mun mielestä ollut erityisen antoisaa. Yksi tosi helppo, varma valinta on punaelakki. Tosi pirteä väripilkku, hyvä pörriäisille ja tekee valtavasti siemeniä. Ne siemenet tulee vähän niin kuin tällaisiin pieniin tynnyreihin, ja ne on helppo kerätä ja kylvää. Ruusuruoho selviää vaatimattomissa oloissa, se on tosi kaunis ja yksi parhaita pölyttäjäkasveja. Mitähän vielä? Koira- ja karhunputket tekee tosi paljon siemeniä ja sopii sissikylvöön. Kultapisko ja pieteryrtti on hyviä loppukesän pölyttäjäkasveja ja leviää myös itekseen helposti. Karuille paikoille mä kerroinkin jo, että siankärsämö, piharatamo, valkoapila ja vaikka päivän kakkara ja ketoneilikka on oikein hyviä. Näiden lisäksi mä haluan nostaa 2 erikoisuutta, joita ainakaan mä en ole koskaan aikaisemmin nähnyt Seinäjoella. Ekaksi jänönsalaatti. Mä keräsin sen siemeniä paraisilta ja olen laittanut niitä mun pihaan ja tänne sissialueelle. Se on syötävä villiyrtti ja vaikka sen kukat on aika vaatimattomia, niin ainakin mun mielestä sen lehdet on tosi siistejä. Vähän niin kuin voikukalla, mutta mielenkiintoisempia, sahalaitaisia. Sitä on nyt alkanut tupsahteleen parisemmilla paikoilla siellä sun täällä. Toinen nosto onkin sitten huomattavasti dominantimpi. Ukontulikukka. Mä toin sen siemeniä Tampereelta ja yllätyin, miten hyvin ne lähti itämään. Tämä näyttäisi oikeastaan kukoistavan tällaisessa karussa kivikkoisessa maassa, jossa ei oikeastaan ole mitään kilpailua. Tämä on siis ihan täydellinen kasvi sissiviljelyyn. Mä tunnustan, että mulla on ton ukontulikukan kanssa lähtenyt muutenkin vähän käsistä tää homma. Sitä kasvaa nyt mun pihalla vähän joka kolossa, mutta mä en pidä sitä minkäänlaisena ongelmana. Ukontulikukka kasvattaa tosiaan kukan vasta toisena vuotena ja se kukinta on iso. Siemeniä tulee roppakaupalla. Mulla on tosiaan useampi näitä täällä pihassa ja mä meinaan kerätä kaikista siemenet talteen. Ja sanotaanko vaikka, että Seinäjoella tulee olemaan jatkossa aika paljon enemmän ukontulikukkia. Mun kanavalla on aikaisemmin annettu semmosia statseja kasveista permakulttuurihengessä, joten käydään nyt ukontulikukkakin läpi. Se on ensinnäkin voimakas kasvunen biomassan kerryttäjä. Sen syvät juuret rikkoo tiivistä maata ja niiden avulla se toimii ravinteiden bioakkumulaattorina. Sen kukinta tuo pörriäiset paikalle ja talvella se talventöröttäjänä on vielä linnuillekin ravintona. Ja onhan se nyt tosi kaunis näky. Aika monta toimintoa yhdessä kasvissa. Tällainen mun puupartalarppaus voi tuntua sun mielestä vähän oudolta ja nostaa aloittamiskynnystä. Mä voin puhua vaan omasta puolestani, mutta mitä vanhemmaksi mä oon tullut, sitä vähemmän mulla on enää mitään väliä, mitä muut ajattelee. Tää tekee mut onnelliseksi ja mä uskon vakaasti, että tästä on oikeasti myös hyötyä. Eli tarviiko sitä enää mitään muita perusteluja. Nyt sitten tämän projektin yhteen ikävään varjopuoleen. Usein käy niin, että kun ihminen toiminnallaan häiritsee tätä luontaista tasapainoa, niin paikalle pääsee asettumaan haitalliset vieraslajit. Tällä alueella on ollut 2 riesaa, jättipalsami ja pihlaaja-angervo. Toi ensimmäinen oli pesiintynyt muutamaan kohtaan tänne ojan varrelle, ja mä oon sieltä käynyt tasaisesti poistamassa jokaisen kasvin, jonka on löytänyt. Se on ainakin toistaiseksi hyvin taantunut, mutta siemeniä toki saattaa jostain vielä itää. Pihlaaja-angervo onkin sitten kokonaan toinen juttu. Se oli selvästi siirtynyt tänne joskus vuosia sitten puutarhajätteen mukana, ja se on ehtinyt asettua taloksi tällaisina massiivisina kasvustoina. Mutta olisipa siinä kaikki. Tietoiden jälkeen pieniä taimia oli oikeastaan koko tämä alue täynnä, mutta aivan erityisen paljon niitä oli näillä kaistaleilla. Haitalliset vieraslajit on tässä kartalla havainnollistettuna tässä. Aika täynnä siis. Mun käsittääkseni pihlaaja-angervon ei pitäisi levitä siemenestä, joten mun teoria onkin, että kun tätä maata on täällä muokattu, on sitä kerätty ja siirretty noiden isojen kasvustojen läheltä ja tuhansia pieniä juurenpaloja on levinnyt sinne sun tänne.
Niistä on lähtenyt kasvamaan pieniä alkuja, ja mä oon repinyt niitä oikeasti useita satoja, ellei tuhansia näiden teiden varsilta. Niiden tunnistamiseen alkoi hiljalleen kehittyä aika tarkka silmä, ja niitä tuli napattua aina koiralenkillä ohi mennessä. Kiitos koirille kärsivällisyydestä. Tämän pitkän kulutussodan jälkeen tilanne kartalla on nyt tämä. Alkaa vihdoin näyttää siltä, että näitä pikkutaimia ei juurikaan enää löydy, ja nämä isot alueet on vapautettu niiden otteesta. Mä en ole lähtenyt näitä isompia kasvustoja täältä hävittämään. Mä oon keskittynyt niiden etäpesäkkeiden poistamiseen tuolta. Nämä leviää tästä hitaasti juuriensa kautta, mutta tietysti jos mä saisin tähän vähän apuja, niin tää voisi olla ensi kesän tavoite hävittää nämä. Mä oon kuitenkin onnistunut aiemmin toisessa kohteessa hävittää vielä isommankin kasvuston. Mä kerron mun tulevalla haitallisia vieraslajeja käsittelevällä videolla siitä lisää. Tästä videosta tuli tosi pitkä, ja mä jouduin silti tiivistämään kaikkea jännää pois, kuten tää jännä tomaatti-invaasio, joka tuli tänne, sammakon kutupaikat ja mun pienet yritykset kannustaa muita mukaan. Kaiken kaikkiaan tää projekti on opettanut mulle tosi paljon luonnosta, ennallistamisesta, toivosta ja ihan ihmismielestäkin. Ensinnäkin, tää toiminta sivuaa mun kanavalla paljon esillä olevaa permakulttuuria. Muistat lauseen "The problem is the solution". Erilaiset ongelmat luo mahdollisuuksia luoville ratkaisuille, ja tässäkin lopputulos voi parhaimmillaan olla jopa monimuotoisempi kuin lähtötilanteena ollut talousmetsä. Lisäksi, kun nämä sissiniityt todella pääsee vauhtiin, niin tuloksena on toivon mukaan ihmisillekin viihtyisä ympäristö. Ehkä tällä alueella on nyt myös jonkinlainen oma tarinansa. Yhteisöllisyys on lopulta tosi tärkeää. Lähiympäristön pitää olla mahdollisuus kytkeytyä, jotta siitä välittäisi. Silloin oikeasti voi nähdä kaiken sen luonnon potentiaalisen kauneuden ja runsauden. Ihmiset tallaa täällä polkuja ja ulkoiluttaa koiria ja lapset leikkii ja niin se pitääkin olla. Siksi mä oonkin tehnyt tänne ojanylityspaikkoja ynnä muuta, jotta se kutsuisi ihmisiä luokseen. Tätä pitää ajatella aika suurpiirteisesti. Tätä ei voi suunnitella niin kuin puutarhaa, jossa pysytään tiukasti kävelyreiteillä ja mikromanageroidaan istutuksia. Muista ne isot voimat tässä, sukkessio ja maaperän siemenpankki. Meidän tehtävä on vaan tuoda oikeat palaset paikalleen ja antaa luonnon hoitaa loput. Osa niistä lajeista taantuu, osa uinuu vuosia ennen kuin ne tulee esiin ja osa tallautuu ihmisten jalkoihin ja se kuuluu asiaan. Älä lukitte sun mielessä mitään tiukkaa visiota siitä, miltä ennallistetun alueen pitäisi näyttää, vaan anna sen orgaanisesti kehittyä sellaiseksi, kun se haluaa. Mä joskus mietin, että onko tällä vuosien päästä enää mitään vaikutusta? Onko täällä enää mitään niittyjä tai tammia kasvamassa? Sillä ei oikeastaan ole väliä. Luonto on dynaaminen, ja siksi pysyvyyden tavoittelu voi olla turhaa. Mutta hei, mulla on parempi mieli, kun tiedän, että jollekin pölyttäjälle, jollekin linnulle tai sudenkorennolle mun toiminnalla oli ainakin hetken väliä. Ehkä tämä mun ennallistama alue toimii urbaanin kehityksen keskellä sellaisena kipeästi kaivattuna saarekkeena, josta niin kasvit, hyönteiset kuin muutkin eläimet löysi itselleen hetkeksi kodin ja ehkä levittäytyi siitä laajemmalle. Mä veikkaan, että ainakin osa näistä lajeista vakiintuu tänne ja ainakin tämä ennallistamisprojekti on ollut ponnahduslautana monelle niistä. Yksikin ihminen voi oikeasti saada muutoksen aikaan. Ja koska sä oot jaksanut katsoa tänne asti, niin mä haastan sut osallistumaan tähän luonnon ennallistamiseen. Nappaa siemeniä jostain niittykasvista ja levitä ne ihmisen rikkomaan maahan. Tai levitä tammenterhoja uusille alueille. Ota kuva tai video sun pienimuotoisestakin projektista ja postaa se sun someen. Tägää siihen sissiviljely ja tammenkoti, niin saadaan tietoisuus aiheesta leviämään. Sä voit luoda tällaisia biodiversiteetin turvasatamia myös sun omalle pihallesi. Ja mä tein vähän aika sitten napakan videon 10 eri menetelmästä, jolla sä onnistut varmasti. Mä linkkaan sen tähän loppuun. Kiitos vielä kerran katsomisesta ja nähdään taas pian.